No Lassi Etelätalo, Tuomas Röller avasi kauden todella komealla yli 93 metrin heitolla. Seurasit sen televisiosta. Minkälaisia ajatuksia se herätti? No olihan se aika kova tulos. Taisi olla olosuhteetkin ihan niin kuin nappituuli ja lämpöä oli. Että kyllä se niin kuin voi olla, että se tulostaso tulee jatkossa vähän putoamaan siitä, mutta olihan se todella komea kauden avaus. Ja miltä se ammattimiehen silmään ihan noin heittona näytti? No kyllä, siinä oli ihan perusasiat tosiaan kohdilla, että melko se hyvällä vauhdillahan se Tomas aina tulee ja saa hyvin törmättyä tukea ja siitä sitten kehes lähtee ihan niin kuin nappiasennossa oikealle korkeudelle, niin kyllä se sitten myötätuulen avittamana vielä lentääkin. No siinä pari-kolme muutakin heittäjää teki todella kovia tuloksia. Mitä se noin kauden avauksena näyttää koko kautta ajatellen, että onko tulossa näin kovatasoinen GS-kisa? No kyllähän se viime kaudella jo näytti siltä, että siellä on moni heittimen lähes sinne 90. Että näyttää jatkuvan samanlaisena tasoa, että varmasti tulee kovatasoinen kausi, kun sieltä vielä pari muuta ukkoa saadaan sinne lähelle 90. No, sinä olet valmistautumassa kauteen täällä leirillä Espanjassa ja nyt pitkästä aikaa näyttää siltä, että pääset heittämään kunnon kauden. Kerro vähän tuosta talvesta ja missä mennään näin kilpailukauden kynnyksellä. No talvi on mennyt ihan ok. Käsi vaivas vielä syksyllä ja vähän alkuvuodesta. Heittoja nyt ei ihan hirveästi ole saanut kehällä tehtyä, mutta kyllä tässä viime kuukausina on saanut sitten viikoittain heitettyä. Että kyllä se niin kuin on heittäminen mennyt eteenpäin ja on tämä parempi tilanne kuin moneen vuoteen niin kuin heittojen suhteen. No onko heittäminen kivutonta? No joo, siinä ei tarvitse vain miettiä heittäessä sitä kyynärpäätä. Että se on ihan hyvä juttu. Ja perusfysiikka on hyvässä iskussa? Joo, sitä on pystynyt tekemään koko ajan ihan normaalisti oikeastaan. Siihen kyynärpää ei ole vaikuttanut mitenkään, niin kyllä se on ihan hyvässä kunnossa, joo. Eli on tarkoitus aloittaa kausi tuossa Vantaalla kultainen GS-kilpailussa 27. toukokuuta. Mitä ajattelet kaudesta noin kokonaisuutena? Mihin on mahdollisuuksia? No joo, täällä pitäisi saada vielä pari hyvää harjoitusta, että sinne Vantaalle menee, mutta siellä olisi tarkoitus avata. Ja toivottavasti saisi siitä sitten jatkettua ihan ehjän kilpailukauden. Että se on niin vähin jäänyt tuo kilpaileminen viime vuosina myös. Niin olisi mukava heittää semmoinen ehjä kilpailukausi ja sitä myötä sitten kyllä varmasti tuloksetkin nousisi ylöspäin. Onko taistelu MM-kisapaikasta realismia? No kyllä se omassa mielestä on ihan realistista ja kyllä siihen on laitettu tavoite, että siihen 83 metriin sais heitettyä ja sitten pääsisi taistelemaan siitä arvokisapaikasta.